Nyt ollaan Hakoteilla Ahvenanmaalla ja lähdetään kiertämään tämmöistä Grottstigenin tai luolapolkua Götabergetille. Muitakin on menossa. Tämä on varmaan aika suosittu. Hienosti näkyy merelle. Tuossa lähellä oli myös näköalatorni. Täältäkin näkyy välillä näitä meren lahtia. Tää on kyllä tämmöistä mukavaa kivistä kalliomaastoa, jossa on tämmöisiä luonnon portaita näpsäkästi. Täällä on sitten muutama kivikasa tänne väkerretty. Ilmeisesti jokainen kulkija on halunnut jättää tänne oman käden jälkensä. No sehän on ihan hauska, jos luvan kanssa näitä saa tehdä, mutta en koe, että mulla olisi tarvetta tonne enää lisätä. No, aika hauska. Tää Götaberget, toivottavasti sanon sen oikein suunnilleen, niin tää on tosiaan vain 65 metriä merenpinnan yläpuolella, jos nyt oikein ymmärsin. Ja 5000 vuotta sitten tää on ollut vain pahainen saari, joka on vähän pilkistänyt täältä merestä. Aika jännää, miten se maisema muuttuu 5000 vuodessa. Katsotaanpa, minkälaiset on espanjalaiset portaat. Luonnon muovaamat. Oho, tuo porras on vähän iso mulle. Kierrätäänpä täältä. Se on sitten tämmönen luonnon amfiteatteriksi sanottu paikka. 1600 miljoonaa vuotta sitten pulppus punaista graniittia kalliosta ja siihen se jähmettyi ja tuli kyllä aika hieno. Vielä paremmin näkyy tää amfiteatterin muoto täältä alempaa. Tuolla on sitten tämmönen yläparvi tuo, jota mitä ensin kuvasin, mutta tässä on kyllä aika hienosti laskeutuu tämä ja tuolla voisi olla näyttämä. Mitenköhän akustiikka? En kehtaa huutaa, kun täällä on muitakin. Niin täällä on se luola. Täällä oli tosiaan Stefan Löfving piilotellut Isovihan aikaan ilmeisesti. Ja mikäs täällä on piilotellessa hyvä suoja sateelta ja tilaa vetää suoraksi, jos ei ole kyykäärmeitä. Kylläpä tuonne pääsis, mutta en tiedä pääsisikö sitten alas. Jätä reppu pois, jos meinaat kiivetä. Ei. Joo, mä tämän on kyllä aika komea. Tää on vielä parempi, kun täällä ei ole niitä kivimurkuloita, vaan tää on tämmöstä tasasta kallioa ja menee tonne tosi syvälle. Vähän on tuolla... Siinä olisi notskipaikka. Notskipaikkakin olisi kätevästi ja vähän tonne voisi panna jotain syötävää kasvia, ei ehkä noita kotkan siipiä kuitenkaan. Tänne tämmönen matalajalkainen ihminen vallan hyvin mahtus asustelemaan. Saattaa sitä jonkun kerran pään lyödä kattoon. Nyt on kyykyssä tässä. Ja täällä on tuoli, tai siis sanoisinko, että sohvakin tuolla. Ja... Tässä on makuualusta. Ja makuualusta siinä. Riittääkö valo? Joo, tosi monipuolinen huoneisto täällä. Aitoa kiveä, graniittia. Aika makeat näköalat täällä merellä päin. Ja tässä näkyy mitä jääkausi tekee kallioille.
Tuosta oli niin hienon näköinen käkkyrä, että toi pitää käydä kuvaamassa. Oho, se on vaikka mihin suuntaan kierteellä. Ja tämmöisiä vanhoja puita, näitähän on ihan pakko vähän halailla. Kato näin vaan menisi. Tässä on tämmönen seikkailunhalusten reitti. On siinä vissiin pieni porraskin. Annahan tulla, ei tuo paha. Minä otan pyllystäkin. Että koska olen mammari, taidan kiertää tätä. No niin, paljon parempi. No niin, ja pieni rotko, josta seikkailuhalusta hyppää tuosta yli. Ja vellihousut täältä, missä on 30 senttiä harppaa. Täällä olisi niitä boulderointimaastoja. Muutama siellä olikin patjan kanssa. Juhu. Vanha kiipeilijä miettii, mieli tekisi, mutta ei kehtaa. Ei jaksa roikkua enemmän. Nyt löytyi negatiivinen seinä, niin selitäpä mistä tuosta olisi hyvä kiivetä ylös. No, esimerkiksi tästä. Siitä ote. Jalka tonne. Jalka Että tonne. tonne. Pystyy jalkaa. Siitä on vissiin käytetty. On. Siinä on. Ja tuolla on vähän vaikeampi paikka, niin siinä on paljon enemmän kalkkia. Niin just se. Uskaltehan se tulikin tulla reunalle. Living on the edge, todella. Kielekkään reuna. Joo. Hienoa kalliomuodostelma, jyrkännettä. Riittää ja riittää. Ja siellä olisi taas kiva pikkuluola siihen. Sielläkin on onkalo. Täytyy katsella välillä vähän jalkoihin, ettei kuvaatessa käy hassusti. On kyllä neliskantti. Wow. Ja semmonen varoituksen sana, että jos olisi sateen jälkeen liukkaat kalliot, niin täällä olisi ihan toivottoman vaikeita mennä. En suosittele sateella tai sateen jälkeen. No niin, sun vuoro. Täällä näkymään täältä luolan sisältä. Ja näkyy, että tää on tosiaan niin korkea, että täällä pystyy ihan kävelemään ja käsi yltää kattoon tossa kyllä. Mutta täällä on tosi Negatiivista tilat. Negatiivista boulderiseinää siinä niinkin. Joo, siinä on seikkailun halusille kyllä melko negaa. Se on varmaa, että täältä lähetty. Noista pikku. Ja sitten tuolta. Tuolta ylös niinkö? En tiedä menneekö ne ylös, mutta, Ei kauhean. mutta tuolla näkyy, kato, Sielläkin on. kalkkeella. Ai kauhean. Joo, ei pysty, ei kykene. Siitä varmaan pääsee ylöskin. Oli se pylmäkin. Nyt on tämä suurin ja kuuluisin luola, eli Djupviksgrottan tässä. Ja tämähän on ihan semmoinen, että täällä on geettalaiset piiloutuneet venäläisiltä isovihan aikaan onnistuneesti. Ja tänne pääsee nyt ihan reippaasti kävelemään. Toivottavasti valo riittää. Täälläkin on hyvät penkit. Ja ei ole isovihan aikuisia patjoja, vaan boulderoijien patjoja jemmattuna. Joo, sielläkin näkyy boulderoijien jälkiä, että aika hurjista paikoista ne kyllä menee, jos tuossa on niinku käsiotteille jäljet, niin ja tuonne sitten. Hyvä. Nyt on tämmönen onkalo nimeltään kuin Linnan tarha. Lähdetäänpä katteleen. Kapia on käytävä.
Jääkö reppu kiinni johonkin? Ei sitten. Tää on tosiaan tämmönen ihan neliskulmanen ja puitakin kasvaa täällä välissä. Hienot seinämät. Aika tilava. Apua, nyt on kuulemma reitti, johon minä voin jäädä jumiin. Katsotaan, miten käy. Siis miksi jumiin? Että siinä on korkea pudotus, niin... Ei, kun siinä on niin kapea, että reppu jää kiinni. Eikä totta repun. Ei ole oikeesti. Tässäkin olisi luolanaiselle tai luolamiehelle valmis asumus. On 3 seinää ja katto. Puuttuisi vaan tämä etuseinä. Ja sitten tuohon, jos laittaa notskin, niin tuolta saisi vielä ehkä savutkin kiemurtelemaan ulos. Niin tosi kätevä koti. Tässä on tämmöinen Skeppsbogen, jonka isot lohkareet on opasten mukaan ajautuneet tänne 15 000 vuotta sitten sisämaan jään mukana. Ja tuolla on tommonen valtava lohkare, en tiedä erottuuko hyvin, mutta se on 11 metriä korkea ja se on kuulemma vuonna 1966 maanjäristyksen yhteydessä irronnut. Saat jatkaa. Vieläkö menet ylöspäin? Eikö mä revitetään halaki? Ai jaa, okei. Okay. Hän repii lohkaretta irti. Valokuvaa mieluummin. Nyt alkoi yllättäen aika hienosti meri pilkottaa tuolta puitten välistä ja meri myös tuoksuu ja lokitkin vähän kirkuu. Ja nyt on kyllä niin sileetä silokalliota, että uimaranta on nätti kuin mikään, mutta sen verran kylmästi tuulee ja kivinen pohja. Eikä ole vielä oikeastaan tullut kuuma tänään, niin voi olla, että jätän väliin tämän uin. Nyt alettiin nousemaan tuolta merenpikan tasosta ja alkoi näköjään reitin ryteikköosuus. Täällä on aika paljon kaatuneita puita. Mutta pääsee kulkemaan, mutta nousua näyttäisi nyt olevan luvassa. Jännä, ihan vihertävä toi meri tuossa Lahdessa. Uimaranta näkyy tässä toisesta suunnasta ja tässä on tämmönen huima kallio. Ja tää on vissiin jonkun kesänokkiranta, koska ylempänä on loma-asunto, mutta on kyllä semmonen, että tuosta saa ainakin kovat vauhit matkalla uimaan, jos tuosta menee. Sen verran pyöreä ja jyrkkä kallio. Tässä menee ihan virallinen reitti, melko jyrkän näköinen. Katsotaan, pitääkö mennä nelivedolla. Hetkittäin on täällä kaivannut sauvaa, mutta ei pääsi tästä ihan hyvin. Yllättäen löytyi myös suo Ahvenanmaalta. Pikkunen suo siinä, kovin märän näköinen, tupasvillaa kasvanut. Välillä oli tuossa paluumatkalla helppoa tasasta kalliota, jota olisi voinut vaikka juosta. Nyt tuli taas vähän tämmönen jyrkempi kallio-osuus ja olisi kyllä sateella tekemätön paikka. Tässä on Singhildsgruppa, tämmönen kuilu, joka on tästä päästä tosi kaponen, pari kämmenen leveyttä, mutta levenee kyllä sitten 2 metriin tuolla ja aika pitkä se on varmaan, 10 metriä ainakin. Ja tarun mukaan Singhild oli prinsessi, joka purjehti tänne Ahvenanmaalle kääntämään kansaa kristiuskoon, mutta vastaanotto oli vähän nihkeä ja paikalliset lähti ajamaan Singhildia takaa ja hänen piti piiloutua tänne hevosensa kanssa tänne kuiluun. Mutta täältä löytyi hevosellekin juotavaa ja Singhil pelastui. Mutta nyt on vähän semmoinen kuilu, että ei me ehkä lähdetä tuota enää tutkimaan. Aika ahtaa ja syvän näköinen. Miten siltä pääsisi ylös? Ehkä toisesta päästä. Hikinen loppuraportti. Semmoinen 3 tuntia meni ja me ei pidetty kiirettä, vaan tutkittiin kaikki kiinnostavat rotkot ja luolat siellä ja pidettiin myös ruokatauko siinä, eväitä syötiin, niin 3 tuntia meni ja oliko yli 6 kilometriä, vaikka virallinen reitti taitaa olla 4,7, mutta
kaikki piti koluta, niin sitten tuli, mutta ehdottomasti huippureitti. Sanoisin, että tämmöisistä päiväretkipoluista ehkä menee ihan top 10, ellei ole sitten ihan kaikkein paras, mitä on Suomessa käynyt. Niin huikea reitti, jos tykkää luolista ja kivijärkäleistä ja merimaisemista. Moi moi! Mennäänpä Hakoteille.